Habitajan älylämmityksen osa-alueet on seuraavat. Ihan ekana tämmöiset pienet langattomat lämpömittarit asennetaan jokaiseen huoneeseen, jonka lämpötilaa halutaan kontrolloida. Tämä mittaa lämmön ja kosteuden. Sen jälkeen suoriin sähkölämmityksiin, kuten lattialämmityksiin, lämpöpattereihin tai kattolämmityksiin, asennetaan kuhunkin tämmöinen pieni ohjauslaite, joka tekee sen kyseisen vanhan sähkölämmityksen pörssi- ja älyohjauskelpoiseksi. Tämän jälkeen, kun kaikki kämpän suorat lämmityslaitteet on älyohjauksen piirissä, niin voidaan toteuttaa myös esimerkiksi kotona ja poissa tila silleen, että kun lähtee viikonlopuksi mökille, niin koko kämppä voidaan tiputtaa ylläpitolämmöille siksi aikaa, kun ollaan poissa yhden napin takaa. Ilmalämpöpumppu on olennainen osa kokonaisjärjestelmää. Älyohjattuna se ohjataan aina muiden lämmityslaitteiden edelle, koska se tuottaa sen lämmön halvemmalla. Jos havaitaan, että kohteeseen kannattaisi lisätä pumppu, meiltä saat Mitsun pumput asennettuna osana projektia. Osana älylämmitystä myös ilmanvaihtokoje otetaan osaksi ohjausta energian säästämiseksi. Tuuletetaan ainoastaan silloin, kun on tarve. Pörssisähköohjauksista ja älyilmanvaihdosta mä kerron lisää seuraavissa videoissa.